Tervetuloa seuraamaan Touhu TV:n uutisia. Tervetuloa minunkin puolestani. Rätinkilehti on ilmestynyt vuoden 2003 syksystä lähtien 2 kertaa vuodessa. Keväisin henkisen hyvinvoinnin viikolla ja syksyisin mielenterveysviikolla. Rätingillä on tarkoituksena koota juttuja tahoilta, jotka toimivat henkistä hyvinvointityötä edistävien asioiden kanssa, joko ennaltaehkäisevässä, hoidollisessa tai kuntouttavassa mielessä. Tarkoituksena on saada laajalta sektorilta monipuolisia artikkeleita ja juttuja. Lehden taustavoimista löytyy innokas joukko mielenterveystyön edustajia. Rätinkilehti on voimakas yhteistyön ja yhteishengen näyte. Omaispotilas ja muiden mielenterveysjärjestöjen yhteistyöhalukkuudesta. Taustajärjestönä lehdessä toimivat Itäinen tiimi ry, Kotikartanon yhdistys ry, Omaiset mielenterveys tukena Pohjois-Karjalan yhdistys ry ja Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki ry. Lehden kustannukset pyritään kattamaan mainosmyynnillä, joten jos yrityksesi tai yhteisösi haluaa tukea henkistä hyvinvointia, ota yhteyttä Rätinki-lehden toimitukseen. Seuraava Rätinki ilmestyy henkisen hyvinvoinnin viikolla huhtikuussa. Lehden teemana on verkostoituminen. Touhun infopäivät pidettiin Kontiolahdella hotelli Juliessa ja Varkaudessa ravintola Tyyskän hovissa. Kontiolahden infotilaisuudessa oli mielenterveysyhdistysten väelle lisäksi paikalla myös Itäinen tiimi ry:n ja Omaiset mielenterveystyön tukena Pohjois-Karjalan yhdistyksen edustajia. Varkauden tilaisuudessa tavoitettiin myös sellaisten yhdistysten väkeä, jotka eivät aikaisemmin ole osallistunut tilaisuuksiin. Tilaisuuksiin osallistui yhteensä 31 henkilöä. Iisalmen tilaisuus jouduttiin perumaan, mutta vierailemme Pohjois-Savon yhdistyksessä huhtikuun aikana. Emme ole myöskään unohtaneet Mäntyharjun, Lappeenrannan seudun ja Outokummun lähialueen yhdistyksiä, joihin otamme yhteyttä myöhemmin keväällä. Tilaisuudet muodostuivat hyvinkin erilaisiksi, vaikka molemmissa paikoissa käsiteltiin samoja asioita. Esillä olivat muun muassa ne tavoitteet ja päämäärät, jotka projektille oli asetettu rahoitusta haettaessa RAY:ltä vuonna 2002. Koulutukset ja Touhu Intra olivat myös esillä tilaisuudessa. Oman arvioni lisäksi palautetta saatiin myös yhdistyksiltä, jotka kuuluvat Touhu Intraan ja ovat osallistuneet projektin järjestämiin koulutuksiin. Palaute oli pitkälti samansuuntaista, mitä henkilöstö on matkan varrella pohtinut kehittääkseen projektin toimintaa vastaamaan mahdollisimman hyvin kohderyhmän tarpeita ja odotuksia. Viime vuoden lopun ja 2007 alkuvuoden aikana monet yhdistykset ovat saaneet tietokoneen ja internetyhteyden, joka osaltaan lisää kiinnostusta Touhu-projektin tarjoamiin mahdollisuuksiin koulutusta ja verkostoitumisen suhteen. Uutena asiana otettiin esille Touhu TV ja sen kehittäminen. Touhu TV:tä pidettiin yleisesti hyvänä kanavana saada mielenterveyteen ja henkiseen hyvinvointiin liittyviä asioita esille erilaisesta näkökulmasta, mihin perinteisesti on totuttu. TV:n käyttö verkostoitumiseen ja tiedottamiseen nousivat myös esille keskusteluissa. Yhteydenpitoa Skype-puhelimen ja sähköpostin avulla toimitukseen koettiin helpoksi tavaksi osallistua uutisohjelmien tekoon. Osa infoissa mukana olleista yhdistyksistä on lupautunutkin toimittamaan uutisia Touhu TV:lle. Lisää Touhu-infosta ja tuloksista kerromme seuraavissa uutislähetyksissä. Henkisen hyvinvoinnin viikkoa vietetään viikolla 17. Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki ry aloittaa viikon hullunhauskoilla iltamilla, jotka pidetään Joensuussa Karelikumin aulassa lauantaina 21.4. Iltamat alkavat Unto Munosen ja Toivo Kärjen muistelukonsertilla kello 17. Muistelumusiikista vastaa Esko Rahkonen ja hänen orkesterinsa. Muun ohjelman parissa jatketaan aina kello 24 saakka. Esko Rahkonen ja hänen orkesterinsa vastaavat myös muusta iltamien musiikista. Yhteisötalo Kotikievarin vihkiäiset ovat torstaina 26.4. Samana iltana kello 18 henkisen hyvinvoinnin viikon tapahtumia jatketaan Eurooppa-keskustelulla Joensuun kaupungintalon teatteriravintolan kuplilla. Aiheena on länsimainen kiire. Paneelissa ovat mukana toiminnanjohtaja Kristina Hätinen, lausuntataiteilija Anna-Liisa Alanko,
Mielenterveyden keskusliiton puheenjohtaja Pekka Sauri, elokuvaohjaaja Markku Pölönen, toimitusjohtaja Kyösti Kakkonen ja Melodi Karvonen. Tilaisuuden juontaa Raimo Matikainen. Lauantaina 28.4. kello 18. Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki järjestää jo perinteeksi muodostuneen hyväntekeväisyyshuutokaupan Hotelli Kareliassa. Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki järjestää tuonin välillä 6.7.2007 matkan suomalaisen identiteetin ja runouden lähteille. Matkaan sisältyy muun muassa tutustuminen Kostamuksen kaupunkiin ja Vuokkiniemen kylään. Kiertoajelu Uhtuvassa ja tutustuminen Paanajärven kylään, käynti ja yöpyminen Somelskin saarella sijaitsevassa munkkimuostarissa. Käynti paikallisilla kalastusaluksilla Jäniksen saarilla, joissa tutustuminen maailman suurimpiin jatulintatarhoihin. Paluumatkalla on mahdollisuus pitää tauko Rukajärven kylässä. Ilmoittautumiset matkalle on tehtävä 1.6.2007 mennessä. Matkan hinta on 450 euroa. Hintaan sisältyy majoitukset, aamiaiset, ruokailut, kuljetus ja matkanjohtajan palvelut, paikallisen oppaan palvelut, laivamatkat ja viisumit. Lisämaksusta on mahdollisuus järjestää retki katsomaan valkovalaita. Lisätietoja henkisen hyvinvoinnin viikon tapahtumista ja kesän matkoista saa Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuki ry:n web-sivuilta tai kuntovievarilta. Ikäinen tiimi ry järjestää ATK-jatkokoulutuksen Tuupovaaran yläasteella. Koulutus alkaa 3.4. Lisätietoja koulutuksesta saa Anne Ilmakari Hämäläiseltä Itäisen tiimitoimistolta. Toimittajamme Pentti Nuutinen Juuvasta kertoi osallistuneensa Kotikartano-yhdistys ry:n järjestämälle vertaisryhmäohjaajan kurssille Joensuussa. Osallistujakurssille oli ollut huikeat 30 henkeä. Kurssin anti oli ollut erittäin hyvä ja mielenkiintoinen. Juukalaiset ovat myös viettäneet liikuntapäivää Sotkan kylpylässä Nurmeksessa. Mukana yhdistyksestä oli ollut 15 henkilöä. Matka oli sujunut mukavasti linja-autolla. Ohjelmassa oli ollut muun muassa ohjattua vesijumppaa. Mielekäs ry:n toiminnanohjaaja Anneli Hakkarana on vuosilomalla toinen välillä 5.4. Juuvan liikuntatalolla järjestetään 1.4. konsertti kello 14, jossa konsertoimassa ovat oman paikkakunnan muusikot. Touhulaisista Petri Hannele ja Antsu ovat lomalla 1.4. 11.4. välisen ajan. Joten seuraavat uutiset ovat katseltavissa Touhu TV:ssä viikolla 16. Uutismateriaalia voi lomamme aikana lähettää sähköpostitse osoitteeseen toimitus@touhu.tv. Hyvää pääsiäistä kaikille Touhu TV:n katsojille. Hyvää pääsiäistä. Hei hei.